Keskustelu leipomossa. Hyvää huomenta. Huomenta, mitä saisi olla? Mikä on tänään tuoretta? Sämpylät on paistettu aamulla. Hyvä juttu. Mitä sämpylöitä suosittelet? Siemensämpylät ovat tosi suosittuja. Ovatko ne päältä rapeita? Kyllä, päältä rapeita ja sisältä pehmeitä. Se kuulostaa hyvältä. Ota niitä 2, kiitos. Selvä. Haluatko sämpylät vaaleina vai tummina? Mieluummin tummia. Asia selvä. Entä muuta? Mitä leipää myytte eniten? Maalaisleipä käy hyvin kaupaksi. Onko leipäkin tuore? On, se on tältä aamulta. Hienoa. Otan puolikkaan leivän. Viipaloituna vai kokonaisena? Viipaloituna, kiitos. Selvä. Haluatko paksuja vai ohuita viipaleita? Ohuet, kiitos. Hyvä on. Haluatko jotain makeaa? Ehkä. Mikä on tänään hyvää? Croissantit ovat myös tuoreita. Ovatko ne voilla? Kyllä, tavallisia voikroissantteja. Sitten otan yhden croissantin. Lämmitänkö sen? Kyllä, kiitos. Haluatko vielä jonkin leivonnaisen? Ei, tämä riittää. Otetaanko kaikki mukaan? Kyllä, kiitos. Tarvitsetko pussin? Kyllä, kiitos. Paperinen vai kangas? Paperinen käy. Selvä. Haluatko vielä esimerkiksi kakkua? Ei, kiitos. Maksatko käteisellä vai kortilla? Kortilla, kiitos. Se tekee 6 euroa. Ole hyvä. Kiitos. Haluatko kuitin? En, kiitos. Kiitos ja hyvää päivää. Kiitos samoin. Keskustelu hedelmäosastolla. Anteeksi, ovatko nämä hedelmät tuoreita? Kyllä, hedelmät tulivat tänä aamuna. Se on hyvä kuulla. Mitkä omenat ovat makeita? Nämä punaiset omenat ovat makeita. Ovatko ne pehmeitä vai kovia? Ne ovat kovia ja tosi rapeita. Entä mitkä ovat happamia? Vihreät omenat ovat vähän happamia. Ovatko nekin tuoreita? Kyllä, kaikki omenat ovat tuoreita. Ovatko omenat lähialueelta? Kyllä, ne tulevat läheiseltä tilalta. Se on hyvä. Minkä värisiä ne ovat sisältä? Sisältä ne ovat vaaleita ja mehukkaita. Hyvä, otan sitten punaisia omenoita. Kuinka monta haluat? 4 kappaletta, kiitos. Selvä, ole hyvä. Miten päärynät näyttävät tänään? Päärynät ovat keltaisia ja jo kypsiä. Ovatko ne pehmeitä vai vielä kovia? Ne ovat pehmeitä, mutta eivät mössöjä. Voiko ne syödä heti? Kyllä, ne ovat siihen täydellisiä. Hyvä, otan nyt 2. Haluatko isoja vai pieniä päärynöitä? Mieluummin keskikokoisia. Selvä. Haluatko myös banaaneja? Kyllä, ovatko ne jo keltaisia? Kyllä, keltaisia ja vähän ruskeita pilkkuja. Ovatko ne makeita? Kyllä, todella makeita. Sitten otan 3. Haluatko kypsiä vai kovia banaaneja? Mieluummin kypsiä. Selvä. Kiinnostavatko sinua myös marjat? Kyllä, mitkä ovat tuoreita? Mansikat ovat tänään hyvin punaisia. Ovatko ne kotimaisia? Kyllä, ne tulevat paikalliselta tilalta. Tuoksuvatko ne hyvältä? Kyllä, ne tuoksuvat makeilta. Ovatko ne kovia vai pehmeitä? Ne ovat pehmeitä ja kypsiä. Hyviäkö ne jälkiruokaan? Kyllä, oikein hyviä. Täydellistä. Haluatko viinirypäleitä? Ovatko ne vihreitä vai tummia? Meillä on vihreitä ja tummia rypäleitä. Mitkä ovat makeampia? Tummat ovat makeampia. Ovatko ne siemenettömiä? Kyllä, niissä ei ole siemeniä. Sitten otan tummia. Kuinka paljon haluat?
Pieni nippu riittää. Selvä. Tarvitsetko vielä sitrushedelmiä? Millaisia ovat apelsiinit? Ne ovat oransseja, kovia ja hyvin mehukkaita. Sopivatko ne mehuksi? Kyllä, täydellisesti. Sitten otan myös apelsiineja. Kuinka monta? 4 kappaletta, kiitos. Selvä. Haluatko myös sitruunoita? Ei tänään. Selvä. Kiitos avusta. Ole hyvä. Valikoima on tosi hyvä tänään. Kiitos, kiva kuulla. Otan sitten nämä kaikki. Pakkaan ne sinulle. Paljon kiitoksia. Keskustelu lihatiskillä. Hyvää päivää. Onko liha tänään tuoretta? Kyllä, liha on juuri toimitettu tänne. Tänä aamuna? Kyllä, hyvin varhain aamulla. Hienoa. Mikä liha on todella suosittua? Broileri ostetaan meillä usein. Onko broileri vähärasvaista? Kyllä, se on hyvin vähärasvaista. Sopiiko se pannulle? Kyllä, sopii oikein hyvin. Mitä väriä se on? Se on vaalea ja pinkki. Tuoksuuko se neutraalilta? Kyllä, aivan tuoreelta. Onko teillä myös naudanlihaa? Kyllä, tässä edessä. Mitä osia on tänään? Meillä on sisäfile ja paisti. Onko naudanliha mureaa? Kyllä, tämä pala on murea. Onko se rasvainen? Ei, siinä on vähän rasvaa. Sopiiko se paistamiseen? Kyllä, täydellinen siihen. Hyvä, otan sitä hieman. Kuinka paljon haluatte? 300 grammaa, kiitos. Haluatteko sen palana vai viipaleina? Palana, kiitos. Selvä. Onko teillä myös jauhelihaa? Kyllä, totta kai. Onko se juuri tehty? Kyllä, tämän päivän. Onko se sekoitusta vai pelkkää nautaa? Pelkkää nautaa. Onko siinä vähän rasvaa? Kyllä, se on vähän rasvaista. Sitten otan myös sitä. Kuinka paljon? 200 grammaa. Haluatteko sen hienoksi vai karkeaksi? Hienoksi. Kiitos. Selvä. Onko teillä myös makkaroita? Kyllä, monenlaisia. Ovatko ne mietoja? Kyllä, ne ovat mietoja. Ovatko ne jo kypsennettyjä? Ei, ne ovat raakoja. Hyvä, otan 2. Tyhjiöpakataanko ne? Kyllä, kiitos. Pakkaanko kaiken yhteen? Kyllä, kiitos. Vai mieluummin erikseen? Yhdessä käy. Onko muuta? Ei, siinä kaikki. Haluatteko vielä valmistusvinkkejä? Kyllä, mielelläni. Broilerille suosittelen paistinpannua. Öljy vai voi? Parhaiten vähän öljyä. Kuinka kauan paistan? Noin 5-7 minuuttia per puoli. Maustanko sen? Kyllä, suola ja pippuri riittävät. Entä naudanliha? Ruskista se nopeasti. Kuinka kauan suunnilleen? 2-3 minuuttia per puoli. Silloin se pysyy mureana. Kyllä, juuri niin. Annan sen levätä. Kyllä, muutaman minuutin paiston jälkeen. Entä jauheliha? Paista se kypsäksi ja lisää sitten vihannekset. Kaikki samaan pannuun. Kyllä, se käy. Tarvitseeko makkaroissa kauan? Ei, 10 minuuttia pannulla riittää. Matalalla lämmöllä. Keskilämpö on hyvä. Kiitos vinkkeistä. Ole hyvä. Nyt tiedän. Onnea kokkaukseen. Kiitos, hyvää päivän jatkoa. Samoin. Keskustelu juomaosastolla. Anteeksi, mistä löydän vettä? Vesi on tässä hyllyssä. Onko täällä hiilihapoton ja hiilihapollinen vesi? Kyllä, vasemmalla on hiilihapoton, oikealla hiilihapollinen. Mitä vettä ostetaan eniten? Hiilihapoton vesi sinisessä pullossa.
Onko se iso vai pieni pakkaus? Se on 6 pullon pakkaus. Sitten otan sen. Haluatteko myös mehua? Kyllä, mikä mehu on suosittu? Sokeriton appelsiinimehu. Onko se tuoretta vai tiivisteestä? Se on tiivisteestä. Onko teillä myös omenamehua? Kyllä, tässä edessä hyllyssä. Kirkas vai samea? Molemmat. Samea on hieman makeampi. Sitten otan samean. Ostatteko myös limsaa? Joskus. Onko sokeritonta kolaa? Kyllä, tämä pullo tässä. Onko se kylmä? Ei, kylmät ovat tuolla takana. Hyvä tietää. Haluatteko olutta tai viiniä? Ei tänään, kiitos. Tarvitsetteko vielä muuta juotavaa? Ei, se riittää. Sitten toivotan hyvää ostosreissua. Kiitos avusta. Ole hyvä. Keskustelu kodintarvikkeista. Anteeksi, voitko auttaa minua? Kyllä, mielelläni. Mitä etsit? Etsin hammastahnaa. Hammastahna on tässä hyllyssä. Mikä hammastahna sopii herkille hampaille? Tämä hammastahna on herkille hampaille. Onko se myös päivittäiseen käyttöön? Kyllä, se sopii joka päivä. Onko siinä voimakas maku? Ei, maku on melko mieto. Se on hyvä. Tarvitsenko erikoishammastahnan? Ei, tämä riittää hyvin. Sitten otan sen. Hyvä. Etsin myös shampoota. Millaisille hiuksille? Kuiville hiuksille. Tämä shampoo on kuiville hiuksille. Onko se miehille vai naisille? Se sopii kaikille. Tekee se hiuksista pehmeät? Kyllä, se hoitaa hyvin. Voiko sitä käyttää päivittäin? Kyllä, se ei ole ongelma. Onko siihen myös hoitoaine? Kyllä, sopiva hoitoaine on vieressä. Tekeekö hoitoaine hiuksista raskaat? Ei, se on hyvin kevyt. Hyvä, otan molemmat. Selvä. Tarvitsetko vielä jotain? Kyllä, etsin suihkugeeliä. Suihkugeeli on täällä edessä. Mikä tuoksuu raikkaalta? Tämä tuoksuu sitruunalta. Tuoksuuko se voimakkaasti? Ei, melko hillitysti. Onko se miehille ja naisille? Kyllä, se sopii kaikille. Sitten otan sen. Hyvä. Tarvitsen myös pyykinpesuainetta. Kirjavalle vai valkoiselle pyykille? Kirjavalle pyykille. Tämä pesuaine on värillisille vaatteille. Suojaako se värejä? Kyllä, värit pysyvät kirkkaina. Peseekö se hyvin puhtaaksi? Kyllä, se puhdistaa perusteellisesti. Onko sitä myös pienenä pakettina? Kyllä, tässä on pieni pakkaus. Täydellistä. Haluatko myös huuhteluainetta? Ei, kiitos. Haluatko vielä puhdistusainetta? Kyllä, keittiöön. Tämä puhdistusaine on pinnoille. Voiko sitä käyttää päivittäin? Kyllä, se on mieto. Tuoksuuko se voimakkaasti? Ei, vain hyvin vähän. Hyvä. Tarvitsetko vielä jotain kylpyhuoneeseen? Ei, minulla on jo. Sitten sinulla on nyt kaikki. Kyllä. Kiitos avusta. Eipä kestä. Menen nyt kassalle. Mukavia ostoksia. Kiitos, hyvää päivän jatkoa. Samoin. Keskustelu kassalla. Anteeksi, onko tämä kassa auki? Kyllä, tämä kassa on auki. Voinko maksaa täällä kortilla? Kyllä, korttimaksu käy. Onko lähimaksu ok? Kyllä, lähimaksu sopii. Tarvitsetko kanta-asiakaskorttia? En tarvitse korttia. Löysitkö kaiken? Kyllä, löysin kaiken. Haluatko pussin? Kyllä,
Pieni pussi, kiitos. Tulostanko kuitin? Kyllä, haluan kuitin. Onko sinulla panttipulloja? Ei ole tänään. Haluatko kuitin sähköisenä? Ei, otan paperikuitin. Onko siinä kaikki? Kyllä, siinä on kaikki. Jatkan sitten. Kiitos. Se tekee 12,50 €. Maksan kortilla. Pidä kortti lukijalla. Hetki, kiitos. Maksu onnistui. Hienoa, kiitos. Haluatko pakata ostokset? Kyllä, pakkaan itse. Selvä. Anteeksi, missä on uloskäynti? Heti takanasi oikealla. Paljon kiitoksia. Hyvää päivän jatkoa. Kiitos, samoin.